Hei kaikille, minun nimi on Laura Majoinen ja toimin kestävän kehityksen kehityspäällikkönä Rambollin rakennetekniikassa. Rambollhan on johtava suunnittelu- ja konsultointialan yritys ja me toimitaan Suomessa yli 2200 asiantuntijan voimin. Vuosittain me toimitaan yli 10 000 rakennetun ympäristön projektissa ja mä kerron nytten tässä esityksessäni meidän yhden projektin lopputuloksesta, eli kalvomuovien erilliskeräyksen työmaaoppaasta. Ja kun mennään tähän esitykseen pidemmälle, niin mä sammutan nyt tämän mun videokameran kiinni. Eli tämän oppaan nimi on kalvomuovien erilliskeräyksen työmaaopas. Ja tämä syntyi osana ympäristöministeriölle tehtyä projektia. Ja tämän koko projektin nimi oli rakennustyömaiden kierrätyskelpoisten muovijakeiden kierrätyksen tehostaminen ja kierrätysmuovituotteiden käytön lisääminen rakentamisessa. Tämän oppaan tavoitteena on mahdollistaa kalvomuovien erilliskeräys työmaalla tai erilleenlajittelu myöhemmin. Ja me ollaan kerätty tähän oppaaseen parhaita käytäntöjä erilliskeräyksen mahdollistavaan työmaan jätehuoltoon aivan yleisesti. Ja sen lisäksi parhaita käytäntöjä erityisesti kalvomuovien erilliskeräykseen. Nämä oppaassa esitetyt käytännöt soveltuvat sekä uudis- että korjausrakentamisen työmaille. No miksi kannattaa lajitella kalvomuovit erilleen? Yleisesti ottaen jätteiden erilliskeräys säästää työmaan jätekustannuksissa merkittävästi ja työmaa, jossa panostetaan jätteiden lajitteluun, on yleensä myös siisti työmaa. Ja tiedetään, että hyvä siisteys parantaa työturvallisuutta. Yksi sellainen perusajatus tässä oppaassa on kiteytetty tähän kalvomuovien erilliskeräyksen jätehierarkiaan. Aina tietysti pitää ensimmäiseksi pyrkiä ehkäisemään jätteen syntyä ja löytää uudelleenkäyttömahdollisuuksia tuotteille. Mutta jos jätteen synnyn ehkäisy tai uudelleenkäyttö ei ole mahdollista, niin ensisijaisesti se kalvomuovi tulisi erilliskerätä, toissijaisesti lajitella energiajätteeseen ja aivan viimeisenä vaihtoehtona sitten, että se kalvomuovi päätyisi rakennussekajätteen joukkoon. Tämä meidän opas on jakautunut 4 eri osaan, joista ensimmäinen on erilliskeräyksen suunnittelu, toinen osa keskittyy kalvomuovien lajitteluun, kolmas kalvomuovien keräys- ja varastointivälineisiin ja viimeiseksi käydään vielä läpi kalvomuovien erilleen-lajittelua laitoksessa. Ja nyt tässä esityksessä niin käyn lyhyesti läpi, minkä tyyppistä informaatiota tämä opas sisältää näistä 4 eri aihealueesta. En käy tässä läpi koko oppaan sisältöä, vaan enemmänkin läpi leikkaten näitä eri aihealueita. Eli ensimmäinen osa-alue oli erilliskeräyksen suunnittelu. Tässä ei varsinaisesti ole kyse vielä niistä kalvomuoveista, vaan ylipäätään siitä, että miten työmaan jätehuolto suunnitellaan siten, että se mahdollistaa erilliskeräyksen. Tässä kalvossa vasemmassa reunassa on lueteltu näkökulmia, joita hyvästä jätehuoltosuunnitelmasta löytyy. Siinä pitää tietysti kertoa se, että mitä jätejakeita siellä työmaalla kerätään ja myös se, että missä työmaan vaiheissa mitäkin jätejakeita kerätään, että hyvä jätehuoltosuunnitelma on suunniteltu työmaavaiheittain. Sitten siitä jätehuoltosuunnitelmasta tulee löytyä tieto, että missä jätteiden varastointi työmaalla sijaitsee ja missä sitten kerroskohtaiset tai lohkokohtaiset jätekeräyspisteet sijaitsee. Siinä suunnitellaan jätteiden nouto- ja siirtoreitit ja tässä jälleen se työmaavaiheet tulee ottaa huomioon, että käytettävissä olevat siirtoreitit voivat muuttua työmaan aikana.
Sitten jätehuoltosuunnitelma sisältää tietoa, että minkälaisiin välineisiin eri jätteitä keräillään ja missä ne varastoidaan siellä työmaa-alueella, miten usein jätteitä noudetaan työmaalta, miten jäteastiat merkitään, minkälaisia opasteita tähän liittyy. Ja tässä tietysti tulee huomioida tällä hetkellä varsin monikansallinen työmaahenkilöstö, että merkinnät on hyvä olla mahdollisimman visuaalisia ja merkintöjen pitää olla mahdollisimman monella eri kielellä. Sitten jätehuoltosuunnitelmassa mietitään, että minkälaisia lajitteluohjeita laaditaan. Tarvittaessa suosittelen itse, että mietitään ihan asennusryhmäkohtaisia lajitteluohjeita, ja tästäkin meillä tässä meidän oppaassa on muutamia esimerkkejä. Ja kuten tiedetään, että sitä saat mitä mittaat, niin työmaan jätteiden lajitteluasteelle tulee tietysti asettaa tavoite ja suunnitellaan, että miten sitä lajitteluastetta ja jätemääriä seurataan työaikana ja kuinka siitä raportoidaan. Ja ei tietystikään riitä, että se jätteiden lajittelutavoite on siellä jätehuoltosuunnitelmassa, vaan nämä tavoitteet ja seurantaraportointitavat pitää viedä sinne aliurakkasopimuksiin ja mahdollisesti miettiä erilaisia sanktio- tai porkkanapykäliä sinne, jotta oikeasti saadaan se jalkautettua läpi koko työmaahenkilöstön. Jätehuollon suunnittelu on hyvin pitkälti sen jätelogistiikan suunnittelua ja senpä takia tässä oppaassa annetaan ihan sitten yksittäisiä vinkkejä, että miten se logistiikkasuunnittelu siellä tämän jätteiden kannalta kannattaa tehdä. Muutenkin ollaan yritetty sisällyttää tähän oppaaseen erilaisia konkreettisia neuvoja, on ne sitten miten esimerkiksi nämä jätteiden lajitteluasiat kannattaa viedä aliurakkasopimuksiin tai sitten näitä logistiikan suunnitteluneuvoja, jotta varmistettaisiin, että ne parhaat käytännöt, joita tuolla on jo paljon käytössä, niin valuisivat eteenpäin. No sitten kun mennään eteenpäin tässä oppaan sisällössä, niin todellakin se toinen osa oli kalvomuovien lajittelu, eli niitä lajitteluohjeita. On tietysti tärkeää, että jotta saadaan kerättyä laadukasta kalvomuovimateriaalia talteen, että lajittelu tehdään oikein. Niin siihen kalvomuoveihin käytännössä kuuluu erilaiset kiriste- ja kutistekalvot, jotka on eri rakennustuotteiden ympärillä, lavahuput tai sitten jotain muita kalvomuovipakkauksia voi olla. Mutta sinne ei kuulu esimerkiksi erilaiset eristemateriaalit, muovimatot, muoviputket, muut kovamuovituotteet, suojapressut, pakkausvanteet, PVC-tuotteet. Sitten on joitakin paljonkin työmaalla olevia materiaaleja, jotka voivat kuulua kalvomuovien lajitteluun. Näistä esimerkkeinä rakennusmuovit. Kun rakennusmuovia yleensä käytetään suojaamiseen, niin ne voivat olla hyvinkin likaisia ja välttämättä ne eivät sitten sen likaantumisen takia kelpaa tähän kalvomuovien erilleen keräykseen. Ja sitten toinen muoviryhmä, joka pitää selvittää, niin on höyrynsulkumuovit, koska niitä valmistetaan useista eri muovilaaduista, niin silloin se pitää varmistaa juuri sen tuotteen soveltuvuus. Ja sitten halusin vielä tähän tuoda näkyville yhden esimerkin näistä käytännön vinkkeistä, mitä tähän oppaaseen on kerätty, että tässä on nyt yksi tämmöinen esimerkki, että miten sitten tätä kalvomuovien erilleen keräystä voi ajatella sen työmaan eri vaiheiden kautta, että eri vaiheissa syntyy sitä kalvomuovijätettä erilaisista töistä, josta tässä on nyt joitakin esimerkkejä esitetty. Ja paitsi sanallinen viestintä, niin kuvallinen viestintä on vähintään yhtä tärkeää, joten tästä kalvomuovien lajittelusta on myös sitten kuvallisia neuvoja tässä oppaassa esitettynä. Sitten voidaan siirtyä eteenpäin tässä oppaan sisällössä, niin seuraava osa-aluehan oli tämä kalvomuovien keräys- ja varastointivälineet.
Tähän olen nyt nostanut esimerkiksi kuvan välineestä, joka erityisesti soveltuu tähän jätteen keräilyyn sieltä työmaalta. Kyseessä on tämmöinen säkkiteline, johon on laitettu kirkas reiitetty säkki. No miksi kirkas säkki? Koska kirkkaasta säkistä voidaan silmämääräisesti tarkistaa, että sinne kalvomuovin sekaan ei ole kerätty sinne kuulumatonta jätettä. Ja reiitetty säkki sen takia, että se pysyy ehjänä siellä jätepuristimessa, mikä sitten tekee jätteen jatkokäsittelystä helpompaa. No, sitten varastointiin sille kalvomuovijätteelle siellä työmaalla soveltuu sitten tässäkin jo mainittu jätepuristin erinomaisen hyvin. Mutta aina niin kun me emme pysty sijoittamaan sinne lähelle työpisteitä näitä jäteparkkeja tai ei voida hirveän hyvin varastoida niitä jätteitä siellä työmaalla, niin sen takia ollaan sitten haluttu tuoda siihenkin vaihtoehtoja tässä oppaassa mietittäväksi. Ja tähän sitten yksi semmoinen vaihtoehtoinen toimintatapa on tämmöinen täsmänoudot, jotka vertautuu aika hyvin täsmätoimituksiin. Eli tässä toimintatavassa niin kalvomuovi kerätään niihin kirkkaisiin säkkeihin ja sitten niitä säilytetään siellä työmaalla paikoissa, jossa ne eivät ole työmaan etenemisen esteenä. Esimerkiksi sellaisessa tilassa, joka on semmoisessa työvaiheessa, että siellä ei tehdä töitä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ne kerta kaikkiaan rupeaa olemaan niin kuin haitaksi muille töille, niin sitten kutsutaan se jätehuoltokumppani noutamaan ne sieltä työmaalta ihan kerroksista muun työmaatoiminnan ulkopuolella, niin voidaan toimia myös tällä tavoin sen ehkä perinteisen jätepuristin vaihtoehdon sijaan. Mennään nyt vielä eteenpäin tässä oppaan sisällössä siihen viimeiseen vaihtoehtoon, joka on kalvomuovien erilleen lajittelu laitoksessa. Aina se erilliskeräys ei ole mahdollista, todetaan tässä, minkä takia sitten tapauskohtaisesti voidaan joutua siihen tilanteeseen, että se kalvomuovi lajitellaan sekaisin muiden jätejakeiden kanssa. Ja silloin ensisijainen vaihtoehto olisi se, että se kalvomuovi lajitellaan energiajätteeseen, josta se pystytään vielä varsin hyvin erilleen lajittelemaan. Mutta jos se kalvomuovi joutuu sinne rakennussekajätteen joukkoon, niin sieltäkin on mahdollista tehdä kalvomuovien erilleen lajittelua vielä myöhemmin, mutta se ei välttämättä enää ole teknisesti eikä taloudellisesti järkevää. Ja tällöin sitten etenkin se kalvomuovien laatu yleensä kärsii, eikä sitä saada määrällisesti kerättyä talteen yhtä paljon kuin energiajätteestä. Senpä takia haluaisinkin vielä tässä esityksen lopussa palata takaisin tähän meidän kalvomuovien jätehierarkiapyramidiin ja kannustaa erilliskeräämään kalvomuovit työmaalla erikseen. Toivottavasti tästä meidän oppaan esimerkeistä on siihen hyötyä. Ja kokonaisuudessaan tämä kalvomuovien erilliskeräyksen työmaaopas löytyy muovitiekartta.fi-sivustolta. Kiitos mielenkiinnostanne.